tosta lähtee. No niin, nyt ehkä saadaan Skywarsinkin vähän pelaajaa. Eli joo, tervetuloa mun ekaan videoon tällä kanavalla. Ja nyt pelataan Realme Skywarsia tällä kertaa. Siellä onkin yksi pelaaja. Okei, no hyvältä näyttää, että me saadaan tänne pelaaja jopa. Joo, siis tämähän on poistumassa tässä hetkenään päässä. Minkäs texture packetin mä oikein ottaisin? Vois ottaa vaikka ton. Toi on ihan kiva, koska tää on aika selkeä. Ja mä voin nyt näyttää mun kaikki packit tästä nyt, jos jotain kiinnostaa. Tosta voitte pausuttaa, jos haluatte. Mutta joo, koitetaan nyt päästä Skywarsiin. Mä oon tosiaan tuossa Timantti ykkösessä. Ja koitan päästä tuohon mestariin, mutta no siihen voi mennä vielä hetki. Mutta toivotaan nyt, että tänne jotain tulee. Ootellaan nyt hetki, että tänne jotain tulisi. Nehän tuli heti värityyppiin, mutta joo, mä olin just käynnistämässä toista versiota. Mä pääsen pistämään muillekin servereille viestiä tästä. Tai oikeastaan niinku survivaliin ylipäätänsä. Mutta joo, tää on kyllä aika ok pelimuoto tuolla mun pääkanavalla, koska tätä mä pelasin itse asiassa varmaan ensin. Oliko tää taisi olla mun eka video, mikä on nykyäänkin julkinen vielä. Ja joo, mä pelasin siinä Skywarsia tuttuun tyyliin, niinku silloin mä aloitin, koska mä olin hyvä PvP-täjä. Ja ajattelin, että mä saisin paljon näyttökertoa sillä, että mä oon hyvä ja sitten tuhoan kaikki Skywarsissa ja tälleen, mutta no... En sillä ikinä oikeastaan saanut mitään, koska kukaan ei kattonut niitä videoita. Ei varmaan tätäkään videota katso kuin ehkä pari tyyppiä, mutta sillä ei oo mitään väliä. Tältä kanavalta mä en oota mitään suosioa ja mä en oikeastaan halua, että tästä tulee mikään supersuosittu kanava. Totta kai mä haluan, että joku kattoo, mutta joo, no ei tästä oo tarkoitus tulos mikään jättikanava. Nyt otetaan tossa kompassi. Mulla on aika hyvät kamat. Jos joku tänne nyt sattuu tulee, niin mä voitan sen. Täällähän on yksi jäljellä. Mitä ihmettä? Miten nää kaikki kuoli? Mihin te kuolitte, kaveri? Minne nää kaverit oikein kuoli? Ne jäi omalle saarelle. Elikkä siellä on afkaaja. No, ilmaisia tappoja sentään. Noin tosta, noin. Hei. Jege. Se oli aika helppo matsi. Pelkkiä afkaajia vaan. Ai. Ei, mä pääsin toiseen matsiin heti, okei. Tosiaan täällähän on näitä kittejä. Mulla on nää kaikki ostettu, koska mä aloitin tänä niin melkein kun Realme tuli. Ja joo, vähän on tätä aika paljon hakannut, koska mä oon pelannut yli 2000 peliä tätä, joka selittää aika paljon, kuinka mä oon pelannut tätä. Kuinka kauan mä oon tätä pelannut. Tästä kikkaillaan. Onkohan tää on 5 pelaajaa, okei, elikkä no varmaan kohta joku kuolee, mutta kyllä näiden pelien tasot on niin helppoja. Näiden pelien tasot on tosi alhaisia nykyään sen takia, että ne pro-pelaat ei enää pelaa, ja nytkin me varmaan tää. Siis kattokaa, mä vaan löin, ja toi tyyppi kuoli. Se on niinku mitään järkeä. Tää on ehkä mun lempiasia tässä Skywarsissa. Tää knoppack on niin uniikki, tai siellä on ainakin yksi heitetään tohon, ja bum. Siis niin kuin näette, niin tännehän on tullut tällaisia pelaajia, jotka ei oikeasti niinku oikeasti osaa pelata tätä peliä, koska ne ei ole ikinä pelannut varmaan tätä Skywarsia, koska ne on uusia pelaajia. Okei, Pika löytyy tuolta aika kaukaa näköjäänkin. Toivon, että sä et afkaa, koska mä halusin tää fightata. Tää on helppoa, liian helppoa. Se ei ehkä afkaa, koska tuohon on ainakin rakennettu siltaa. Se on tuolla. Okei, no sitten heitetään vaikka tohon. Ja nyt siellä sä oot. Otetaan kiviä läpi ja kaivetaan tällä. Noniin. Tipu. Tossa. Noniin. Kuole. Hei. Älä nyt sitä. Missä sä pistät kakkua? Noniin. GG. Sieltä mun tunnistettiin, Rontti pisti moi aukkaan. No moi. Jos katsot tätä videoa, niin saatat nähdä itsesi videolla. Joten joo, tänne ei ehkä oo tullut vielä hirveästi sieltä Discordissa porukkaa. Mä voisin kohta mennä pistää parille tyypille, että sais vähän lisää vielä tänne porukkaa, koska siellä on joku. Mä en vielä pudota sitä, koska se ei huomannut mua. Nyt kun se huomaa, mut nyt se on silleen oh no, nyt se tippuu. Jäi. Se oli se on meidän ylläpitolainen. Ai. Nyt kävi vähän huonosti. Oi!
Jaha, mä luulen, että joku tuli mun päälle. Mä luulen, että ei vitsi, mä hukuin tohon melkein. Älä tiputa mua. Sä tuut tänne. Okei. Okei, no kyllä toikin käy. Kiva, että tuli ihan mun vie. Ja bum. Ja bum. Hei hei. Joo, tässä, siis mähän oon voittanut jokaisen matsin. Katsotaan millaisen voittoputken mä pystyn saamaan tässä. Kävin tuossa Survivalissa sanoa, että jos haluatte videon, niin tulkaa Skywars, joten... Oho, tänhän tuli 8 tyyppiä. Mitä ihmettä? Nyt täällä on paljon tyyppejä. Okei. Nyt me saadaan vähän pelaajakin. Okei. No niin, nyt lähtee kunnon pelit, kun ei oo enää 2 pelaajaa. Bum, bum. Ja ihan just mä oon keskellään. Näin mä oon keskellään. Itseasiassa nämä mun taidot on oikeastaan vieläkin säilynyt silleen ihan ok. Eipä täällä kyllä näy mitään. Ei täällä oikein mitään, joten voidaan varmaan lähteä joo. Ei oo siis oikeesti näistä sesteissä ei oo yhtään mitään järkevää. Naatti menee tuolla. Tipu naatti. Come on, yes se tippuu, yes. Missä on lähin? Aatso löytyy taas, okei. Joo, kyllä Aatso, kyllä. Kurkkuheppu, missä sä oot? Ei kun sä oot täällä. Joo. Mihin se Aatso oikein meni? Siis mä viime kerralla nyt saanut sit mitä, mut hetkonen. Se on ihan tässä lähellä. Asat siinä, okei. Selvä, mitä sä teet? Siis mitä Aatso tekee? Se vaan räjäyttää itteensä, mitä? Oliks tossa nyt järkeä? Oliko järkeä, tyyppi? Siis mä en ymmärrä mitä tääkään tyyppi teki, kun siis räjäytti itsensä. Tuolla. Noni, ei tipu. Yes. Tää ylti just. Ja 2 pelaajaa jäljellä, eli minä ja joku toinen. Tuolla. Seuraava potilas osu. Ei, mä en saanut sitä tappaa, no. Ja sitten mennään Skywarsiin uudestaan. Täällä on 6 pelaajaa. Okei, no nice. Tännehän tuli joku rakentaakin näköjään. Miuski. Nice, tännehän löysi joku toinenkin. Tähän mennessä ollaan voitettu kaikki. Tehdään niin, että jos niin kauan kun mä voitan, niin siihen asti me pelataan. Eli me pelataan siihen asti kun mä voitan. Älä tiputa mua, herra jumala. Älä tiputa. Hei, älä. Hei, rauhoitu. Rauhoitu kaveri. Ei, pääsenkö videolle? Juu, kyllä sä pääset. Kaikki, jotka nyt tässä on, niin pääsee videolle. Tiputetaan. Tipu! Mitä ihmettä tapahtuu? Ja nyt on pakko vetää leikesoppa. Nyt on pakko. No okei, ei varmaan olisi pakko, mutta osuja silti. Sen kamat räjähti. Oi vitsi, toi oli lähellä. Siis mut yllätettiin. Mun selästä tuli joku laittaa TN. Toi oli aika hyvä yrittää. Tolla. Hei, oliko tässä toinen leikesoppa? Mitä ihmettä? Mitä täällä legendaarista nyt näin paljon löytyy? Tosta. Tippu. Jes se tippu. Mitä? Missä? Mitä? Tyyppi. Hei. Nyt rauhoitutaan tyyppi. Hei. Tää ei oo kiva. Tää ei oo yhtään kiva tilanne. Tuu. Yes, GG. Ja se oli just siis tossa olisi voinut käydä oikeesti pahasti. Mä näyttää olevan Valtteri 07. Sit siellä mä en edes näe tyyppiä. Ja joo, tää on varmaan tää on melkein täysmatsi. Sitten vedetään mun Britker-taidot. Tosta, noin. Okei, kerrankin toi onnistutaan mun kunnon speedbritke. Tää on tällaista aika nopeeta speedbritkeä. Itse asiassa olisi varmaan helpompaa vitsi mä huono speedbritkaan niinku ilman tätä, että se niinku heiluttaa näyttää. Katso, tuu tänne! Älä tee itsemurhaa sen takia, että haluan tapon. Noin, nyt mä saan tapon, jos se tekee itsemurhan. Tipu! Miten ei tipu? Tää ei mitään. Oh no. Siellä on miuski. Oh no. Se on sanonut jotkut ihan hullut kamat täältä. Sillä on kultamiekka. Oh no. Nyt tarvii vettä. Yes, vettä.
pomppis tuohon. Hei, kakkuskini. Kakkuskini tunnistettu. Onko se kuuluisa YouTubettaja Suomessa? Sattuisitko olemaan? No niin, Naatti, näytä sun PvP-skillit. Okei, tää osaa pelaa. Mitä ihme? Ei se osannutkaan pelaa. Tapa jonkun jollain pihvillä. Tosta pihvitappo. Kuolee mun pihville varmaan kohta. Onks Aatso vielä tuolla? Mä en tiedä. Ei on se. Se on vielä tuolla. Pihville jäi. Ai, sit kun sä näet ton nauhalta, niin hyvä ottaa niin paljon. Okei, siellä on tyyppi. Yes, no niin, se varmaan kuolee itekin tähän. Ehkä. Kuolee! Ei tyyppi jätä knockbackia. No niin, nyt se otti. No niin. Jee. Osta noin kamoja vähän lisää. Sitten otetaan vähän lumipalloja, joo. Pistää rauta vähän kavaa. Sitten kompassi, okei. Käytän tää koko paikka. Siis mä posautan tän palasen. Tipu. Nyt. Tosta noin. Sienellä. Sienellä. Se oli siinä sienellä. Mitä ihmettä mä teen? Kuolee ite. Noniin. Mitä? Mikä järki tässä on, kun nää posauttaa itteensä nää kaverit. No niin, posauta säkin vielä itses. No niin, kakku. Näytä meille. Hei, kato mä tapan sen kakkulla. Hakkaa sen lopiksi, noin. Kattokaa, kakkuskininen tapetaan kakulla. Noniin. Kuole jo. Kuoli! Kakul. Mä en edes kuole, vaikka mä käytän kakkua. Mitä? Vedetään tällainen skripti tähän väliin, että nyt seuraavassa matsissa niin mä mukaan tuon Britken tai kun noista heittää mut alas. Tätä ei siis tuu videolla, mutta joo, editti ankkaa, leikkaa tää pois. Ei voi, tässä on kyllä nyt aika. Oi vitsi, mä oon hyvä. Ei vitsi, miten mä tipuin tosta? Ai, miten se nyt näin kävi? Ai, miten näin kävi? No, nyt tässä oli vähän Skywarsia. RIP Skywars, joo, voitte mennä kattoo sen kunniaksi mun pääkanavalta, mun ekan joo. Nähdään seuraavan videon parissa täällä kanavalla. Se on pikkuvika. Nyt mun mikistä lähti joku nauha. Voi vitsi, miten mä saan tän takas? Voi ei. Ei, mitä nyt tapahtuu? Voi. Ai vitsi mun mutta joo, pistäkää tykkäys ja tilatkaa kanavaa, koska noin 100% mun katsojista ei oo tilannut kanavaa YouTubesta statistiikkojen mukaan. Okei, joo, no niin.